Ei, uusi vuosi alkoi 2013. Mitä me tullaan näkemään tänä vuonna sosiaalisen median saralla? Me tullaan näkemään enemmän niche-sosiaaliverkkoja. Me tullaan näkemään enemmän mobiilia. Me tullaan näkemään mobiiliin seuraavia laitteita. Me tullaan näkemään enemmän ja enemmän ostopäätöksiä sosiaalimedian avulla. Me tullaan myöskin näkemään työkaluja, jotka mittaa sosiaalimedian merkitystä vaikka nyt myyntiin. Mitä se Emma odottaa tämän vuoden osalta? Mä odotan varmaan kanssa sitä, että pääsee käytännössä tekemään niitä asioita, mitä nyt vielä täytyy tehdä desktopilla, että se muuttuu siihen muotoon, että pystyy tekemään mobiilissa asioita. Toivon, että niin tämmöinen Instagram-meininki vähän kehittyisi, menisi eteenpäin.